se on raakaa voimaa. Teräksen kovaa kestävyyttä. Uskomatonta tehokkuutta. Intohimoa. No, eihän tää meidän terästuotanto ihan noin mene. Me ollaan vastuullinen perheyritys Lappeenrannasta. Metehe. Tarttuva nimi, eikö? Meiltä on saanut laadukasta teräsohutlevyä jo 70-luvun lopulta. Hyvään ollaan aina pyritty, mutta priimaa pukkaa tulemaan. No joo, on se tainnut joku muukin huomata tässä matkan varrella. Ollaan totuttu hoitamaan hommat ripeästi ja ollaan aina pantu erityishuomio asiakkaan palveluun. Sen vuoksi nuo asiakkuudet tuppaavat kestämään useampia vuosikymmeniä. Täältä samojen kattopeltien alta meiltä löytyy niin kattotuotteet, julkisivutuotteet kuin kelatuotteet. Ja onhan meillä tämmönen varasto. Ehkä ei se nyt niin kummonen ole, mutta riittää siitä koko Suomen tarpeisiin kuukauden päivät, jos tiukka paikka tulee. Periaatteena on ollut, että tehdään niin kuin itelle tehtäisiin. Niinpä sitten liipastiin näille tuotteille myös tämmöiset takuut. Nää nimittäin kestää. Täältä meitä löytää. Ja internetistä. Soittele, niin laitetaan peltiasiat kuntoon.